Ja terve taas, minun nimeni on tosiaan MC Potsu ja tässä videossa voitaisiin meitä vähän mainaamaan. Tässä on taas hardcorea ja no ei keretty, mä en kerennyt nähdä ainakaan mitään kommentteja, missä on sanottu, että rakentanko basea vai mainaanko, koska mä sen takia lähden mainaamaan, koska pitää nyt mun jonkinlaiset kamat saada tähän, niin sen takia nyt pitää valmistautua sille, että otetaan palikoita. Sitten itse asiassa odottakaapas hetki, mä käyn hakemassa vähän sen puuta. No niin, melkein kuolin tuossa hakureissulla, mutta nyt mulla on puuta. Ja nyt mä voisin ainakin osasta näistä tehdä noita, koska siis maan alla sitten puu on aika tärkeää. Mutta siis sen takia mä nyt haluan päässä puuta, että mä sain arkun, koska mä voin tänne heittää jotakin tällaiset ei tuu sitten. Varsinkin tuntuu oolta, kun mä oon tottunut siihen, että niin kaikki siis tosi tärkeä tavara pitää laittaa arkkuun, koska jos kuolee, niin sitten ettei vaan menetä niitä. Mutta tässä jotenkin tuntuu, että taas, että niin jos mä kuolen, niin sitten mä kuolen ikuisesti. Niin nyt mulla on soistujakin. Mä voisin muuten itse asiassa paistaa. Mä voisin ehkä toisaalta mä laitan tänne vaan muutaman. Vaikka, no niin, siellä nyt on 17. Sitten, nyt ei ole erityisemmin ruokaa, mutta nyt myös alkuun tarkoittaa pikareissu, jota mä en mene tuonne, koska kun mä menin tätä sivukautta, niin mä huomasin, että tuolla on yksi luola. No niin, nyt paistetaan ruuat, eli siis niin kuin jossakin, en ihan näy tässä, mutta joskin tuolla, koska siis yksi todella tärkeä asia. Ootas, voi itse mun unohdui yksi juttu. Yksi todella tärkeä asia on vesiämpäri, koska jos tulee joku tosi paha tilanne, että mä tipun vaikka, niin sitten että mä voin. Okei. Mä sain justiin melkein joku sydäri. Okei. Mä siis en käy tätä dirttiä, koska ei mun tarvi sotkea hirveästi. No niin. Hei, täällä on rautaa. Täällä on rautaa. Okei, tää jatkuu aika pitkälle. Voitais tässä välissä blokkailla tätä vähän sen, että nyt se on blokattu. Siis muutenkin pitää muuten olla varovainen, kun niin kuin äskenkin näitte. Tuossa oli vaan yhtäkkiä tippu ihan sikapaljon gravelia, kun mä hakkasin. Okei, no tässä olikin tällä vaan yksi vähän pienempi tällainen luola, että minkä mä vaan nyt halusin tutkia, että saatiin ensimmäiset ironit. Niitä tuli 11, joka on silleen aika hyvä. Että me saadaan ainakin buketti tehtyä sitten. Ehkä tokaksi tärkeys pikaksi. Itse otetaan tähän väliin vielä vähän sentään koaliakin tästä. No niin, nyt mä en ottaa hirveän paljon. Nyt mulla on yhteensä, tässä on näitä 21. Sitten, jos päästä tänne. Se on huono, kun on tässä kohtaa, tää on kuitenkin vaan yksin pelimaailma, että ei oo ketään kaveria, joka on pelannut tältä ikuisuutta, joka voisi antaa 10 toteemia heti alussa. No niin, laitas. No, ehkä mä en kuitenkaan. Laita vaikka. Miten sitä? Näin. Mä en osaa käyttää. No niin. Eikä ironit jos saatais. Ehkä just jotkut. Tuossa on kuitenkin 11, niin joku hakku ja pikaksi olisi ainakin aika hyvä. No niin, saatiin kaikki ironit sulatettua. Mä tein tähän tällaisen jutun, koska voisin muuten nukkua. Ja vaan sen takia, kun mä nyt vaan ootin tuossa tosi kauan, että ei vaan tulisi mikään mobi, joka hyökkäisi mun kimppuun. Ja sen kävi alkuun tuossa pienessä tosiaan, että sais vähän se ironia, niin laitas ämpäri. Laitas se tähän, koska tää on tosi. Voitais jopa tehdä näin. Sitten pitäis mun tehdä chestplate vai pikakse? No mä olen ihan varman päälle ja teen vaan chestplatein, koska nyt on chestplatea.
No sitten tuolla ainakin jotakin luolaa ja... Otan tästä ne muutamat turhat soihdut ja... No, tästä saadaan sitten matkan varrella meille vettä. Ootas, mitä? Joku lentävä nippylä. Haluaisiko täällä olla mitään? No, ehkä mä ihan aluksi vaan. Tosiaan mä etin sitä ironia aika kauan tuolta luolista, mutta mä en vaan löytänyt. Siis mä toisin tuossa yhden vuoren rinteellä tai reunalle, mikä se ikinä onkaan, niin on vähän sen ironi, että mä hain sieltä. Mutta mä tosiaan nyt päätin vaan skipata tän kohan, koska tässä nyt ei tapahtu juuri yhtään mitään. No niin. Okei, kyllä tässäkin näyttää olevan se, että saan tehtyä kilven itselleni ja hakun. Ja sitten kotiin. Okei, täällä tosiaankin alkaa tulemaan yö. Mä en ihan varma läheskään, että missä se mun kodin se suuaukko on. Siis mun pitää kyllä ehdottomasti tehdä sinne sellainen kunnon reitti sinne. Tai sittenkään sitten kun on mikään ongelma, kun jos mä saan joskus elytrat, mutta jos mä saan, koska sekin on mahdollista, että... Siis mä en ole ihan varma, onko mä... En mä ikinä tainnut silleen suoraan survivalissa, niin tappaa Ender Dragonia. Okei, mä oon täällä vuorien päällä, mutta mulla on nyt vesiämpäri, joka on todella hyvä. En mä tietenkään uskalla suoraan alkaa tekemään mitään, että mä hyppään alas ja sitten... Tuossa. Hopla. No niin, ja sitten vaan nukkumaan. Mä teen näin nopeasti ja sitten... Okei. Mä pääsin. Miksi mä hakkasin mun sängyn justiinsa? Mä en todellakaan tiedä, voi olla tästä takaisin. Okei, eli siis se, että mä tarvin siihen sen 5 ironia. Mä saisin tehtyä hopperin. Kun mä mietin, että jos mä tekisin jonkun automaattisen sulattamissysteemin, sitten olisi vasta 1, koska mä mietin, että ehkä mä sitä en vielä tee, mutta joskus mä teen... Mitäs joskus mä haluan tehdä sellaisen järkyttävän ison supersmelterin, mutta... Mä voisin jopa alkuun tehdä sellaisen pienen. Mutta niin no, nyt mä teen tälle, että... Mä tein itselleni kilven. Joo, mä en tiedä todellakaan, että mitä mä olin tekemässä äsken, mutta... Tässä. Siinä on meidän kilpi, koska nyt luoja aina niin... Ja varsinkin skeletonien kanssa tää auttaa tosi paljon. Laitan nää lohet tuonne. Ja no ainakin seuraavaksi mä voisin tehdä tikkuja. Ellei ootas, onko mulla tikkuja? Mulla on 1 tikku, se nyt ei auta. Niin mä teen mulle tikkuja. Niin nyt mä voin tehdä itselleni rautapikaksen, koska... Toi vaikka tuohon. Nyt me hakataan tosi paljon nopeammin. Ja me saatiin lisää ruokaa. Namskis. Ja no, mitä sitten me voitais tehdä näille 5 ironilla? Me saatais periaatteessa myös tehtyä sellainen hopperi, mutta... Pitäisikö tehdä taas lisää armoria? Esim. Joku kypärä justiinsa. Tietenkin Axios aika. Mä teen itse asiassa kuitenkin. Mutta kun mun muistaakseni siinä oli ainoastaan, että niin Iron Axella pystyy lyömään nopeampaa. Tai ei edes muuten mitenkään. Se ei tehnyt enemmän damagea, niin tehdään nyt rautakypärä. No niin, meillä on jo ihan ok kamat.
Monethan sai tokassa jaksossa timanttia, mutta meitä ei varmasti päästä sinne asti. Voisin tehdä myös jonkun erillisen mainin vaikka, että puretaan nää. Ja en mä nyt tiedä mitä me voitais tehdä sillä. Ollaan nyt aina jotakin saatu tehtyä. Ja voisin tätä vaikka katsoa, että onko mulla, niin mulla ei yhtään dirttiäkään. Voisin etsiä jonkun paikan, mistä voisin käydä hakkaamassa dirttiä itselleni. Esimerkiksi täältä voisi vähän, että mä yritän hakata sillä tavalla, että tää näyttäisi edes jokseenkin luonnolliselta, tietenkin sitten vasta kun se on kasvanut sitä ruohoa. Mutta silleen, että koska mä mun beissiä siihen sitä juttua rakennan. No niin, nyt meillä on stäkki dirttiä. Täällä pääsee ainakin alkuun, koska mun ei kuitenkaan varmaan sitä järjettömän paljon tarvitse, mutta teinkö mä portaat vai tikkaat? Koska siis no... Niin mä en yhtään tiedä, portaat vai tikkaat. Ja mä en tiedä miten tehdään YouTubeen äänestys. Senkään takia mä en tehnyt sitä äänestystä. Vitsit mä siis säikähin. Tai kun tähän mun olisi tarkoitus jatkaa tätä jotenkin esille niinku näin ja Cobblestone on silleenkin hyvä tehdä, että sen sitten erottaa, että kun dirtil niin mä pidän tässä ja sitten Cobblestonella mä puran. Joo, tähän tarvii kyllä silleen aika paljon dirttiä, että ehkä mä teen ainakin tähän alkuun nyt ihan vaan tikkaat. Jotenkin sille, että mä vedän tästä vaan tän suoraan tähän. Oho, multa loppu dirtti. Mä en siis todellakaan ollut tähän missä näin paljon dirttiä. No, mä en saa kyllä täällä lapiolla nää paljon hakattua, mutta hakataan nyt niin paljon kuin mä saan. No joo, mä en todellakaan saa paljon hakattua, mutta onneksi voin tehdä crafterin. Ja tästä näin meille uuden lapion. No, aletaan hakkaamaan. Joo. Nyt kävi tosiaan sellainen juttu, että mun kuulokkeessa loppui siis akku, joten... Ja siis mun kuulokkeessa on tosiaan mikrofoni. Joten mä en voi enää puhua tällä videolla enempää, joten mä yritän vähän enemmän nopeuttaa näitä kohtia ja puhua tähän lisää kaikkia juttuja, niin katsotaan minkälainen tästä tulee.
ei mulla varmaan enää mitään muuta. Nähdään sitten vaikka seuraava videon parissa. Moi moi!